tämän tilaisuuden taustalla on se ajatus siitä, että ok, meillä on tämä energiamurros ollut tässä. Viime vuonna alettiin energiahinnat nousuun, joka aiheutti vähän reaktioita. Sitten tuli tämä Venäjän hyökkäys Ukrainaan, joka käynnistyi tässä energiakriisin Euroopassa ja Suomessa. Ja nyt tavallaan tämä energiamurros on ollut koko ajan käynnissä, ja se on tavallaan tätä kautta vähän kiihtynyt. Ja mitä niihin ratkaisuja meillä siihen on olemassa, niin A on se, että me ollaan huomattu, että meillä on tuotantokapasiteettia liian vähän, ja sitten taas toisaalta meidän kysyntäpuoli ei ole niin älykästi joustava kuin se voisi olla. Ja toinen on, että siinä energiatehokkuuttakin voi parantaa. Niin tästä päivän epistolaa on nyt sitten se, että ok, että sitä energiamurrosta tässä saadaan entistä vauhdikkaampaan kuntoon, niin pysyykö tämä rahoitusmarkkina vauhdissa mukana. Ja nyt tällä kertaa keskustelussa on enemmän se tuotantopuolen aiheet, kun äsken me puhuttiin sen kysyntäpuolesta. Ja nyt tätä toista paneelia vetää professori Mikko Jalas, joka on siellä kuvan reunassa. Saattaa just näkyy, niin kuin näkyy. Niin nyt Mikko, ole hyvä. Kiitos Tapio ja kiitos kutsusta. Eli siirrytään iltapäivän lopuksi semmoisen paneeliaiheeseen, kun tuotantokapasiteetin kasvatus tapahtuu isoin ja pienin askelin. Näin väittää ainakin Lähienergialiitto ja samalla kysyy, että löytyykö yhteinen sävel rahoitusmarkkinoiden kanssa. Mun nimi on tosiaan Mikko Jalas ja mä oon Aalto-yliopistossa pitkään ollut energiamurrosta tutkimassa ja käytännössäkin sen eteen toimimassa. Olen juuri aloittanut tämmöisessä jaetussa professuurissa, joka on kiertotalousinnovaatioiden yhteiskehittäminen. Ja ehkä se nyt ei ole ihan suoraa energiamurrosta, mutta ei se kovin kaukanakaan siitä ole. Ja sitä kautta olen täällä mielelläni mukana ja ehkä sen verran itsestäni sanon, että olen ollut aikaisessa vaiheessa näitä energiansäästöpalveluliiketoimintaa kehittämässä Suomessa pienimuotoisesti 2000-luvun alusta ja sitten pitkään myöskin tuulivoimatuotannossa pienimuotoisesti jälleen kerran mukana. Että sen tyyppisiä näkökulmia itsellä tähän aiheeseen on, mutta onneksi täällä on mua huomattavasti asiantuntevampia ihmisiä paneelissa, että odotan kiinnostavaa keskustelua ja toimitaan niin kuin aiemmassakin paneelissa, että aloitetaan teidän omilla esittäytymisillä ja semmoisilla reaktiopuheenvuoroilla, eli olette kuullut Tapion alustuksen ja olette kuullut edellisen paneelin, ja ymmärsin, että muistiinpanot on aika pitkätkin siitä, mitä pitäisi ehtiä sanomaan. Tehdään kuitenkin niin, että otetaan semmoinen suhtkoht nopea kierros alkuun, ja kaikki pääsee sen jälkeen sitten vielä täsmentämään ja lisäämään. Jos tehdään vaikka niin, että sieltä Mikko Huomo, jos aloitat sieltä rivin toisesta päästä, ole hyvä. Hyvä. No, Mikko Huomo, kiitos kovasti sanoa mukana täällä kertomassa omia näkemyksiä siitä, mihin energiamarkkina on menossa. Oma tausta on energia-alan yrittäjyydestä yli 10 vuotta ja sitä ennen vahvat juuret nanoteknologiassa ja teollisessa automaatiossa. Ja aurinkosähkö on ollut ehkä Suomeen puuhaamassa varmaan kaikkein näkyvimpänä henkilönä Green Energy Finlandilla vuodesta 2010. Ja siinä samassa yhteydessä niin ollaan myös energiataseen hallintaa vähän harjoiteltu ja oltu siitä hyvin, hyvin huolissaan jo pitkän aikaa. Ja nyt me ollaan siinä tilanteessa, että puhutaan just taseen hallinnasta pitkälti tuotannosta ja sen varastoinnista ja erilaisista tavoista, miten voidaan sitä joustavuutta kehittää energiamarkkinoille. Aihe on äärimmäisen tärkeä. On tosi innoissani, että tästä voidaan keskustella ja uskon, että tästä tulee aika mielenkiintoisia puheenvuoroja. Kiitos vielä. Joo, Aleksi Lumijärvi, ei vaan kaikille. Aika tarkalleen vuosituhannen vaihteesta alkaen ollut tässä energiasiirtymän parissa. Ensimmäiset reilu puolet yksityisellä sektorilla, lähinnä konsultointihommissa ja rahoitusneuvonantohommissa. Ja nyt sitten viimeiset 8 vuotta on ollut tässä KV-organisaatio ja KV-rahoitusinstituutio skenessä ja siitä 8 vuodesta viimeisen puolikkaan nyt sitten Nordic Development Fundissa program managerina. Ja Nordic Development Fundhan on Pohjoismaiden omistama ilmastorahoitusinstituutio, joka fokusoituu nimenomaan tuonne kehittyvien markkinoiden
ilmastorahoitukseen. Ja ehkä ihan vaan muutama sana tästä työnantajastani. Eli ilokseni voin kertoa, että kun tuossa edellisessä paneelissa tuotiin esiin, että mitä julkisella rahalla pitäisi tehdä, niin me tehdään juuri sitä. Eli me otetaan riskiä varhaisessa vaiheessa, me otetaan riskiä riskialttiissa liiketoimintamallissa ja markkinoilla, jotta sillä saadaan mobilisoitua sit, niin kuin mainittiinkin tuossa, niin usein niin kuin kertaluokkaa, joskus jopa dekadiluokkaa enemmän sit yksityisiä tai ainakin kaupallisempia sijoittajia mukaan. Me tehdään juuri sitä. Ja sen lisäksi niin mikä se olikaan se toinen pointti, joka siellä tuotiin. Oikeastaan siinä se tulikin nimenomaan, eli mobilisoidaan niin kuin riskiä ottavana tahona nimenomaan pääoman yksityisiä pääomasijoittajia mukaan näihin keisseihin. Eli me tehdään juurikin sitä, me vähennetään epävarmuutta ja saadaan sitä kautta investointia liikkeelle. Niin se toinen pointti oli se, että me nimenomaan niin kuin Tarja peräänkuulutti, me ei useinkaan sijoiteta suoraan hankkeisiin tai yrityksiin, vaan me useinkin toimitaan niin, että me kehitetään rahastokonseptia yhdessä rahastomanagerien kanssa. Me toimitaan myös niissä rahastoissa niin kuin varhaisen vaiheen ankkuri-investorina, usein tämmöisenä vielä riskiottavampana ankkuri-investorina, jolla sitten kun nämä fundit lähtee siihen fundraising-vaiheeseen ja käynnistymään, niin saadaan sitten yksityisiä sijoittajia mukaan. Eli myös tämä aspekti toteutuu meidän toiminnassa. Olemme vielä samoin linjoilla, mitä tuossa edellisessä paneelissa silloin tosin esitettiin. Kiitos. Kiitos. Juha Sarsama, Ilmatar Energyn toimitusjohtaja. Olen taas sitten nuori alalla. Olen ollut nyt reilut 2,5 vuotta Ilmattaressa. Mun oma kokemustausta tulee tuolta pääomasijoittamisesta, eli tästä rahastomaailmasta ja rahaan liittyvistä asioista. Mä ehkä avaisin tähän ensin Ilmatar Energystä todeta se, että mä oon nyt siinä aikana, kun mä oon ollut sen 2,5 vuotta, niin noin 750 miljoonaa reisittu rahaa omana pääomana ja velkana. Ja lähden tähän keskusteluun sillä kulmalla, että raha ei ole ongelma. Ja muita ongelmia saadaan kasvattua ihan itsekseen. Joo, mä oon Juho Kortaniemi ja työ- ja elinkeinoministeriön energia-osaston virkahenkilö. Ja varmaan tässä keskustelussa nyt julkinen rahoitus siinä on ollut mukana, että tässä on ollut muun muassa elvytysrahoitusta, teollisuuden sähköistämistukia. Sitten mä oon tämmöinen yhden miehen instituutio, innovaatiorahaston, EU-innovaatiorahaston kansallinen yhteyspiste. Ehkä vielä se, että mun työhommiin kuuluu itse asiassa, vaikka Suomen valtiota leipä niin saan, niin aika paljon kansainvälisiä hommia. Ja pyrin niitäkin, tulin tuossa just landasin tuolta Pittsburghista takaisin tuossa päivänä, että pyrin sitäkin kenttää haravoimaan. Mä oon työurani lähestulkoon aloittanut aikanaan turvevoimalaitoksen valvomosta, joka oli purettu, ja sitten diplomatian kautta tähän. Mulla on vähän tämmönen, en ole ihan lestissä, niin pysynyt tässä CV-kehityksessä. Sitten Jari. Joo, Jari Varjotie, Savo-Solarin toimitusjohtaja, ja Savo-Solarin tekee suuria aurinkolämpöjärjestelmiä kaukolämmön ja teollisten prosessien lämmitykseen. Meidän asiakkaathan on pääsääntöisesti Suomen ulkopuolella. Miksi? Siihen palataan varmaan tässä keskustelun aikana myöhemmin. Tarkoitus olisi tuoda tässä keskustelussa nyt myöskin niin kuin näkökantaa siihen, että puhutaan uusiutuvan energian, ennen kaikkea niin kuin puhutaan lämmityksen niin kuin rahoituksesta tuolla muualla maailmassa. Että miten se tapahtuu, minkälaisia eroja on verrattuna Suomeen ja mitä se voisi tarkoittaa Suomelle. Tai sitten ei. Ja se, mitä Tarja sanoi tuossa alussa, niin vei tavallaan niin kuin sanat suusta, että suunnattomasti häiritsee se, että täällä Suomessa, tosin aika paljon Euroopassakin ja maailmalla puhutaan aina sähköstä. Ja tosissaan niin Suomessa itse asiassa lämmitykseen menee melkein 70% energialämmityksestä. Että se tahotaan niin kuin unohtaa koko ajan, niin siihenkin on monia syitä. Ja se näkyy myöskin niin kuin kaikessa valtion politiikassa. En sanonut vielä sanaa tuki, mutta palaan siihen. Ja siihen, mihin niin kuin kehitetään ja muuta. Ja mulla on sen verran taustaa tuulivoimasta, että olin 3 vuotta suomalaisessa tuulivoimayhtiössä näkemässä, kuinka tuulivoimalle annettiin aivan liian suuri tariffi heti alkuun. Ja sitten nyt nähdään, mihin se päättyi. Et nyt meillä on niin kuin hyvä ekosysteemi, jossa on rahoittajat myöskin mukana. Mutta se, että miten saadaan niin kuin lämmitykseen
jotain vastaavaa tai miten se viedään, niin se on minusta niin tärkeä asia katsoa, että unohdetaan vähäksi aikaa sähkö. En usko, mutta ainakin koetaan. Selvä. Unohdetaan sähkö, katse lämpöön. Siitä, siitä saatiin hyvä alku paneelille. Mä luulen, että mä haluaisin aloittaa ehkä kuitenkin semmoisella havainnolla, joka kenties liittyy enemmän sähköön sitten kuitenkin. Että itsellä kun on ollut tuulivoimapuolella mukana ja sitä seuraamassa, niin jotenkin semmoinen havainto, että 2010-luku oli semmoista aikaa, että rahan hinta painui alas ja tietenkin teknologia kehittyy samaan aikaan, mutta jos unohdetaan se teknologia vähäksi aikaa, niin tuulivoima menestys Suomessa aika ainakin tärkeältä osin on ollut kysymys siitä, että se rahan hinta on saatu alas ja siellä on monenlaisia asioita, että puistokoot on kasvanut ja sähkömyyntisopimukset on tullut sinne ja pankit on oppinut arvioimaan riskejä ja kaikkea tätä, niin nyt kun me ollaan niin toisenlaisessa maailmassa, että rahan hinta on noussut ja ehkä sähkön hinnan taso on paljonkin epävarmempi kuin mitä se on ollut 5 vuotta sitten, niin mitä tästä seuraa? Onko se oikeasti niin, että vaikka sähkö olisi kalliimpaa, niin investoinnit on vaikeampia silloin, jos me ollaan tämän tyyppisessä ilmapiirissä vai onko tämä vaan turha huoli mun puolelta? Osukohan tämä nyt mulle? Tuntuu siltä. Ehkä, jos vielä oikein miettii niin kuin itse, kun on alettu aika niin kuin vähän aikaa sitten, niin mä lähden vähän kauempaa. Se on se, että se ikään kuin vihreän sijoitusten perään niin etsiytyvä rahan määrä on valtava. Mä niin kuin periaatteessa pelkään jopa suorattuna, mutta jonkinlaista niin pientä puhua, että mitkä on ESG-kriteerit, ja niitä on hyvin monenlaisia. Että etsiytyy niin paljon oikeisiin kohteisiin. Mä en näe kyllä huolimatta tästä niin kuin investointiympäristön jossain määrin epävarmuudesta, niin en näe sen rahan hinnan kyllä juurikaan niin merkittävästi kallistuvan. Mä en näe, että siitä tulee tämä. Mutta sitten, niin kuin, miten nämä markkinamekanismit toimii. Mä näen, että siellä on ehkä sitten enemmän haasta. Mekin on tehty PPA-rahoitteisiin puistoja, mutta me tehtiin nyt ensimmäinen investointipäätös täysin niin kuin fully merchant. Eli me ei ole suojattu niin kuin periaatteessa PPA-sopimuksella mitään. Investoijat haluaa sitä. Meillä on tuotteita jo maailmalla, jossa ja ne tulee aika läheltäkin Suomeen, ei vielä Suomesta, mutta investorit sanoo, että ei. Että otetaan se riski ja sitten suojaatte niin kuin omalla suojausstrategialla, joka tarkoittaa sitä, että meillä on niin kuin trading deskissä jo sit ihan kunnolla porukkaa. Mennäänkö takaisin PPA-maailmaan, kun tämä markkina tästä vielä niin menee hullummaksi, niin se jää nähtäväksi, mutta kyllä mä sanoisin, että se saatavuus ja hinta, niin kyllä se tulee edelleen niin tukea näitä investointeja. Joo, kiitos. Aleksi. Joo, komppaan kyllä ihan samalla tavalla, että se on ehkä ihan tervettäkin, että raha maksaa jotain, se tuo myös niin kuria ja harkintaa markkinoille. Korothan ei ole mitenkään epäterveen korkeita todellakaan vielä tällä hetkellä. Et ehkä se on ongelma, jonka itse näen nyt, jos ajattelee konkreettisesti vaikka jotain lainarahastoja, joita me ollaan nyt rakentamassa, niin tämä korkoympäristön epävarmuus on ehkä hankala pitkällä aikavälillä joillekin sijoittajille. Jos pitäisi vaikka sitoutua johonkin kiinteeseen korkoon tällä hetkellä, jos ei kukaan oikein tiedä, mitä ne korot nyt tulee olemaan. Tietysti tämmöinen epävarmuus aina on, kun puhutaan pitkästä aikavälistä, mutta ehkä se pääsi unohtumaan tuossa jossain välissä. Et nyt näkee, että sijoittajat miettii enemmän tätä niin kuin korkokehitystä ja sitä, että miten niin kuin esimerkiksi vaikka nyt sitten lainarahastoja pitää strukturoida, jotta ne saadaan toimimaan erilaisessa korkoympäristössä. Rahan tarjonta edelleen mun mielestä, niin kun, sitä on yllin kyllin. Niin kuin sanoit, että ehkä jopa jotain pientä kuplankin muodostusta voi olla. Mä jopa niin kuin sanoisin, että tässä jotain kuplia on ehtinyt puhjetakin jo, eli 2021 me nähtiin niin kuin listatuissa osakkeissa ja sieltä alkaen tätä luisua alaspäin. Että kyllähän sen 2020 aikana näki, miten niin kuin listatuissa osakkeissa vaikka tämä kuumeni tämä homma, ja oli oikeastaan ajan kysymys, milloin se
tervehtyä. Nythän nämä asiat on vähän niin kuin voisiko sanoa niin kuin tervehtymään päin siinä mielessä. Mutta edelleen se rahan tarjonta on valtavaa. Se ongelma on ehkä just se, mihin viime edellisessäkin paneelissa viitattiin, että se raha kohdistuu vähän epätehokkaasti. Eli semmoista niin kuin hyvin vähemmän riskiä ottavaa rahoitusta on paljon. Sanotaan just tuulipuistot tai aurinkoenergiahankkeet. Niin jos jollain on rakennusvalmis tai peräti toiminnassa oleva, niin siitähän syntyy niin kuin verinen kilpailu, että kuka siihen saa sijoittaa ja tuottovaatimukset kilpaillaan minimiin. Sitten kun me puhutaan vähänkin riskin ottamisesta, varhaisen vaiheen markkinat, varhaisen vaiheen hankekehitysvaiheen projektit, uudet teknologiat, uudet markkinat, uudenlaiset toimijat, niin välittömästi ollaankin niin kuin rahoituskäppien maailmassa, eli on pulaa rahaa. Ja tässä voisi pikkusen heittää sitten sinne poliitikkojen suuntaankin sitä kysyntää, että miten tätä valtavaa rahoituksen ylitarjotaan saataisiin ikään kuin allokoituu tehokkaammin sinne, missä siitä oikeasti on tällä hetkellä pulaa. Kiitos, erittäin hyvä puheenvuoro ja harmittelen, että en ollut kuuntelemassa edellistä paneelia, mutta sama on ollut itselläkin mielessä, että kohdistuuko rahaa riittävästi teknologian kehittämiseen. Tuossa muuten vielä yhden aspektin, niin tästä oman työn puitteista, niin iso akseli tässä epätasapainossa vielä niin kuin rahoituksen kanavoiminen kehittyneistä maista kehittyville markkinoille, jota nämä ilmastotavoitteet ei tule koskaan toteutumaan. Eli siinä on vielä yksi iso pähkinä purtavana meille täällä. No niin, lisättiin. Miten kanavoidaan rahaa kehittyville markkinoille näistä helpommista ja varmemmista olosuhteista? No niin, nyt taisi olla puheenvuoropyynnöt niin, että Juho Korteniemi Temistä ensin ja sitten Mikko Huom. No joo, eli se on tietenkin vähän tällä ehkä maalaisjärjelläkin, että nyt on sen verran korkeita energiahintoja, mutta sähköhinta, että voisi kuvitella, että se investointeja kyllä laittaa liikkeelle. Ehkä se, että jos ajattelen tätä julkisen rahan kohdentumista, niin ainakin itselläni on niin kuin huoli tästä Euroopan kilpailukyvystä oikeastaan. Nyt tuota Amerikan terveys näkyy vähän, että siellähän oli vähän niin kuin, että niin tämä energiakriisi, niin tosiaan Euroopassa on sellainen. Ja tietenkin niin kuin nyt sitten se näkyy niin kuin valuuttakursseissakin ymmärtääkseni, että euro alkaa olla dollarin kanssa yksi yhtä ja oikeastaan menossa jo siitä vielä niin kuin toiseen suuntaan. Eli kyllä Euroopassa jonkinlainen talousheikkenemä tästä suhteessa muuhun maailmaan varmaankin tulee. Ja tavallaan nyt sitten se, että miten me sitten mahdollistetaan se, että meidän teollinen tai sanotaan ylipäätään energiaa käyttävien toimijoiden kilpailukyky suhteessa muun maailman kilpailukykyyn, niin tässä vihreän siirtymän ja toisaalta hyvin haastavassa talousolosuhteessa, energian saatavuusolosuhteessa, niin pystytään viemään eteenpäin, että löytyykö sitten siitä maailmasta joku paikka tällä julkisella kerralla, että sitten etkosta alkaa tälleen lyhyesti kommenttina. Kiitos. Mennään suoraan sinne Mikon. Joo, eli olen kyllä vähän sitä mieltä, että tässä on paljon isompiakin niin kuin epävarmuustekijöitä nyt tulevaisuutta ajatella kuin se, että minun tuo korkomarkkina muuttuu. Eli on niin kuin aivan mahdoton sanoa, että mihin meidän energiahinta esimerkiksi stabiloituu seuraava 5-10 vuoden sisällä. Eli on selvää, että me ei enää näitä energiahintoja nähdä, missä ollaan oltu vielä muutamia vuosia sitten, mutta tänne tulee niin valtavasti uutta tuotantoa, tänne tulee tuotantoa, joka on täysin lähes hallitsematonta, niin se tulee muokkaamaan sitä rahoitusmarkkinaa myös aika rajusti. Eli meidän pitää pystyä kohdentamaan sekä tuotantoa. Ja tässä samassa yhteydessä niin on ihan samaa mieltä, että niin kuin julkisen tuen kanavoiminen oikeanlaisiin hankkeisiin on äärimmäisen tärkeää. Mutta piru viekö? Me ei saada tänne mitään uuden teknologian hankkeita, jos me ei niihin uusiin teknologioihin panosteta. Ja siihen me tarvitaan julkista tukea. Se on vaan valitettavasti näin. Se, että okei, mitä tapahtui tuulivoimalle toistakymmentä vuotta sitten, se lähti valtavasti kasvamaan. 83,5 euroa, tai se taisi olla 103,5 euroa ensin ja sitten 83,5. Ja siinä kävi valitettavasti myös niin, että niin kuin se, mitä itse olen kovasti peräänkuuluttanut, tämä puhutaan rahoitusmarkkinoista, se raha on, mutta ja samaan aikaan sitten tämä toinen pointti on siinä, että ei uskalleta sijoittaa uusiin teknologioihin, mikä on valtava ongelma, niin kuin aikaisemmin puhujat tuossa totesi, niin se on niin kuin vaan valitettava tosiasia, että me tullaan tarvitsemaan aikamoista työntöapua, ja kysymys on vaan siitä, että halutaanko me istua pulkas vai vetää sitä puuttaa. Eli siis rahoittajat eivät ole, tai ovat liian riskiä karttavia ohjatakseen itse pääomia teknologian kehittämiseen Suomessa.
Kyllä se näin on. Meidän teknologiayritykset eivät saa rahaa. Ei voi ehkä ihan sanoa noinkaan ihan täysin, mutta sanotaan, että aina uusi teknologia, siihen liittyy tietty riski ja sen riskihallinta on sijoittajille, jotka haluaa optimoida omat tuloksensa, niin se on vähän niin kuin pikkusen sellainen punainen vaate, että siihen tarvitaan jonkunnäköinen julkinen rahoittaja mukaan, joka pienentää sitä riskiä. Ja nyt sitten tässä puhutaan niin kuin ihan lyhyesti vielä tästä, että miettikää nyt tätä, kun 10 vuotta sitten keskustelin niin kuin aurinkosähköistä suomalaisten sijoittajien kanssa. Sanoin, että eihän tähän uskalla sijoittaa, kun tämä on niin maturiteetiltaan nuorta. Ja sitten jouduin korjaamaan. Tämä ei olisi mielipidekysymys. Että meillä on 50-luvulta asti käytännössä niin kuin sovelluksia tuolla avaruudessa, mitkä toimii kyseisellä teknologialla. Niin miten tässä niin kuin ympäristössä lähdetään sitten Power2X-hankkeita niin kuin teollisten sijoittajien kanssa keskustelemaan, niin voi sanoa, että onnea meille ja onnea teille ja onnea meille kaikille. Ei tule ole kovin helppoa. Kyllä. Otetaan onnen toivotukset vastaan ja annetaan puheenvuoro Jarille. Joo, siis se edelleen minua häiritsee se, että tässä puhutaan vain ja ainoastaan sähköstä. Te puhutte siitä, että tulee jumalaton määrä uutta kapasiteettia ja sitähän tulee. Mutta koko ajan puhutaan sähköstä. Myöskin kassaryhmässä tarjaa lukuottamatta puhuttiin niin kuin koko ajan sähköstä. Ja se on niin kuin sellainen, että väitän, että seuraavan 30 vuoden aikana ei Suomessa ja 50 vuoden aikana Euroopassa kaikkia ei voi sähköstää. Meidän pitää tehdä jotain muuta. Ja jos me niin kuin ajatellaan vain ainoastaan sitä, niin kuin, se keskusteluhan menee sillä tavalla, että kärjistän nyt pikkasen, enkä puhu aurinkolämmöstä. Sanon, että lämmityksestä puhuu lämpöpumppufirmat, joka on sähkölämmitystä. Lämmityksestä, se on niin kuin yritysten lähtökohta, että halutaan myydä lisää lämpöpumppuja, mutta ei siinä ajatella Suomen etua. Että jos Suomessa mietitään lämmitystä, niin meillä on olemassa oleva hemmetin hyvä kaukolämpöinfrastruktuuri. Miksei me käytetä sitä? Miksei me kehitetä sitä ja viedä sitä eteenpäin? Se on niin kuin yhteiskunnan kannalta kaikkein paras ratkaisu. Oli se sitten mikä tahansa lämmitysmuoto siellä, energiatuotantomuoto siellä takana. Mutta nyt tavallaan niin kuin se Stiglitzin Hesarin lause siitä, että valtioiden rajoilla on merkitystä. Et jos me halutaan olla omavaraisia, niin nyt pitää katsoa niin kuin Suomen kannalta sitä asiaa myöskin sillä tavalla. Ja niin kuin sanoin, että nyt en puhu niin kuin aurinkolämmöstä, koska se on niin kuin yksi osa vaan, se ei ratkaise kaikkea. Et pitäisi katsoa niin kuin laajemmin sitä, ja se ei pelkästään tule sillä, että markkinat toimii. Et yhteiskunnan pitää tukea jollain tavalla, että se markkina elää, mutta siellä pitää olla jotain niin kuin mekanismeja, joilla sitä viedään sitten niin kuin eteenpäin. Et sen takia minua niin kuin häiritsee aina tämä niin kuin sähkökeskustelu, ja unohdetaan se lämpö hyvin niin kuin myöskin rahoittajien puolella. No niin, siellä Mikolla taisi olla ensin käsi pystyssä. Mä annan vaan ihan Jari nopein kommentin. Nyt korvaa vähän hörölle, puhuttiin Power2X-hankkeesta. Ja kyllä sähköistä lämpöä aivan. Kyllä me puhutaan siitä kuitenkin, että mennään siihen samaan suuntaan ja kaikkea tarvitaan. Niin, mutta ja sähköistä lämpöä. Kyllä, mutta niin. Sitä kun tulee liikaa, niin se on meille suurempi ongelma nyt kuin se, että tämä. Mutta sillä liialla sähköllä ei varmasti tehdä kaikkea tarvittavaa lämpöä. No niin. Ei näin yksinkertaisesti. Mutta hyvä nosto Jarilta, että tosiaan lämpöenergia kokonaisuutena on niin merkittävä ja keskustelu lämmössäkin on keskittynyt siihen sähkö- ja lämmön väliseen integraatioon, että varmasti löytyy aukkoja, jotka näissä piireissä helposti jää huomaamatta. Mutta nyt Juhalle sitten. Mä palaan vielä siihen sun kommenttiin tästä alkavien yritysten pullonkaulasta rahoituksessa tai uudista teknologioista, niin me nähdään kanssa, siis mekin nähdään se, koska kyllähän me haetaan tällä hetkellä jo ratkaisuja joustoihin. Ja me halutaan olla mukana meidän organisaatioista varten, me katsellaan niitä uusia juttuja, että mitä sieltä voisi tulla, joka auttaa meitä näissä tulevissa joustoratkaisuissa, ja aina se ongelma siellä on, koska me ei ole taas se venture capital rahoittaja, mutta otetaan kumppanuuksia, niin kyllä se on se ongelma siellä rahoituksen päässä. Ja tuohon sun kommentti, että good luck for everyone, niin jos suomalaisella pankkirjalla menee se reilu 10 vuotta opetella tuulivoimaa, niin nythän on ne samat ajanjaksot sitten ehkä menossa. Että kyllä tietysti mekin ollaan aurinkohankkeissa mukana ja lähtökohtaan, että saataisiin se
kotimaista nostettua se rahoitus, mutta kyllä mä oletan, että keski-eurooppalaiset pankit siellä mukana. Taisi olla Juholla puheenvuoron pyyntö, mutta mä voisin myöskin tässä kohtaa, ja saat varmaan puheenvuoron heti tämän kysymyksen jälkeen, niin että ehkä voisit miettiä niin kuin julkisen vallan roolia niin kuin teknologiakehityksen edistäjänä, että tavallaan, että onko meillä jotain vastausta tuohon, mitä Mikko tuolta rivin päästä kuulutti, että siihen tarvitaan ikään kuin julkista riskinottoa tai muuta tien tekemistä. Ja ehkä tämä menee myöskin Aleksille tämä kysymys, jos NDF on sen tyyppinen organisaatio myöskin, millä me saadaan sitä vaadittavaa ikään kuin teknologiarahoitusta. No joo, jos tuohon niin kommentoi vähän, niin itse näen kyllä tämän niin teknologiakehityksen niin äärimmäisen tärkeänä ja sen edistämisen, koska vähän kärjistän näin, että mun mielestä pankkiirien pitäisi saada olla tyhmiä tässä energiakuviossa tietyllä tavalla, siis sillä lailla, että jos on niin hyviä teknologioita, niin kustannustehokkaita tarjolla, että heidän ei tarvitse oikeastaan käyttää hirveästi järkeilyä, että miten he disclosaa eri vihreysasteita millekin ratkaisulle, niin silloinhan tämä menee helposti eteenpäin, että kaikki raha on vihreää tavallaan sit siinä vaiheessa tai minkä väristä nyt haluaa sille väriin antaa, niin siinä mielessä on tärkeää. Ja sitten tietysti se, että ainahan on selvää T&K-maailmassakin, että yksityisten rahaa siinä täytyy saada liikkeelle aina enemmän kuin julkista, muuten ei meillä loppu rahat kesken, mutta siinä niin oma paikka se julkisellakin rahalla on. Ja tietenkin jossain teoriassa sitä aina puhutaan, että jos julkista rahaa käytetään T&K, niin olisi hyvä, että se tieto jotenkin leviää. Sitten meillä tietysti on niitäkin välineitä sitten esimerkiksi sopimusrakenteissa, että hankkeessa on mukana PK-yrityksiä tai tehdään yliopistojen ja yritysten välistä yhteistyötä ja itse sinänsä kannata jotain tämänkin kaltaisia, että ei pelkästään niin, että hyvin pieneen siiloon annetaan sitä julkista rahaa ja sitten se teknologia jää siihen. Mutta että, näen kyllä, meillähän on aika paljon tästä, ainakin tällä hallituskaudella on ollut poliittista konsensusta, että T&K on tulla julkista rahaa antaa, ja tietenkin näin hallituksen virkamiehenä sitä kannattaa. Kiitos. Oliko Aleksi sulla? No joo, jotain voisi ehkä lyhyesti vielä lisätä tähän, että jos puhutaan julkisen rahan käytöstä, niin haluan aina huomauttaa siitä, että mun mielestä julkisen sektorin ensisijainen tehtävä laittaa investointipuitteet kuntoon, eli investointiympäristön pitää olla kunnossa. Sitten siihen liittyy kannustimet kuntoon, jotta se raha kanavoituisi mahdollisimman hyvin sinne, missä sitä eniten tarvitaan, missä se eniten lisäarvoa saa aikaiseksi. Ja sitten sen jälkeen, näiden jälkeen, niin on myös sit julkisella rahoituksella on lisäksi oma roolinsa. Mutta nyt esimerkiksi välillä tuntuu, että julkisella rahoituksella yritetään korjata ongelmia, jotka johtuvat oikeastaan niin kuin investointiympäristöongelmista. Ja mieluummin laittaisi niitä puitteita kuntoon kuin ikään kuin laastaria rahan muodossa. Että se vaan yhtenä tämmöisenä. Tässä on jo aiemminkin sanottu tämä, mutta että julkisen rahan ei pitäisi tavallaan liidata välttämättä, vaan enemmänkin mennä yksityisen rahan kanssa ja oikeastaan antaa mieluummin yksityisen rahan liidata. Jos yksityiset sijoittajat eivät ole jostain kiinnostuneet, niin siellä voi olla tosi hyvä syy. Ja siinä pitäisi aina olla se ajatus, että miten tästä nyt, jos ei nyt, niin myöhemmin saadaan aikaa jotain, joka kannattelee ilman sitä julkista rahoitusta, koska niin kuin täällä on sanottu, niin näitä ongelmia ei, tai näitä haasteita ja tarpeita ei tulla ratkaisemaan pelkällä julkisella rahalla eikä edes niin kuin merkittävällä määrällä siivulla julkista rahaa, vaan julkinen raha ei voi olla kauhean iso osa sitä kokonaisinvestointia, mitä koko tämän asian hanskaaminen maailmassa tulee vaatimaan, jolloin täytyy olla todella niin kuin, niin kuin saita sen julkisen rahan kanssa. Eli sitä pitää käyttää niin kuin hyvin säästeliästi sellaisiin kohteisiin, missä sillä saadaan paljon vipua aikaa. Tämä on mun mielestä niin kuin yksi näkökulma, mutta toisaalta sitten täytyy sanoa, että tällä hetkellähän meillä on loistava tilanne. Ei meillä ole varmaan koskaan ollut Suomessa näin hyvä tilanne niin kuin julkisen rahoituksen suhteen, että tätä rahoitusjatkumoa on pidemmälle kuin ikinä ennen. Kun ennen sanottiin, että kun se tekesputki oli käyty läpi, niin siinä se sitten oli. Nyt meillä on ilmastorahastoja, ja meillä on näitä RRF-tukia ja meillä on Innovation Finance Fundia ja muita EU-instrumentteja, niin ei toisaalta pidä valittaakaan. Meillä on kyllä niin kuin paras tilanne tässä suhteessa, mitä meillä on koskaan ollut. No, lohduttavaa kuulla, että putki löytyy, vaan siihen päästään.
kysymys, joka liittyy sun mainintaan noista investointiympäristön ongelmista, et ehkä, ja ennen kuin Jari, kun mennään sun puheenvuoroon, niin mua olisi kiinnostanut kuulla, että teidän ehkä yleisiä havaintoja sitten, että mä ymmärrän, mikä rahaa houkuttaa, että raha houkuttaa tuotto, mutta mikä sitä niin kuin karkottaa sitä rahaa, onko jotain semmoisia, tai mitä startit investointiympäristön ongelmilla, joita korjataan väärällä tavalla julkisella rahalla. Ehkä jos voit antaa joku esimerkin tai jos joku muu panelista haluaa sanoa, että mikä sitten ikään kuin karkottaa ja estää investointien toteutumista. Onko sinulla, Aleksi, tuohon jotain tiettyä mielessä, mitkä on investointiympäristön ongelmia? No, ehkä mä annan muillekin puheenvuoroja, mutta vaan lyhyesti sanoin, että tuossa reilu 10 vuotta sitten kirjoitin yleisönostokirjoituksen Hesariin, jonka otsikko oli jotenkin, että epävarmuuden vähentäminen on kustannustehokasta energiapolitiikkaa. Ja mä vaan niin kuin kannustaisin poliittista päätöksentekoa miettimään, että miten niin kuin kaikessa voitaisiin vähentää yksinkertaisesti epävarmuutta ja tuoda ennakoitavuutta ja pitkäjänteisyyttä tähän hommaan. Laittamatta sentin latia mihinkään likoon, niin sillä pelkästään saataisiin jo monet investoinnit liikkeelle ja jonkunlainen hyppy investointivolyymeihin. Kiitos. Eli tämä ikään kuin poliittisen tai säätelyympäristön epävarmuudet on ainakin yksi. Kyllä, ja jonkun verran ehkä myös miettii markkinarakenteita. Nythän tämä sähkömarkkinakeskustelu on pompsahtanut tässä esille, ja en uskalla ehkä siihen mennessä syvemmälle, on niin poliittinen ja sensitiivinen asia, mutta me varmasti joudutaan miettimään myös epävarmuuden hallintaa sähkömarkkinoilla. Ja. Tai myös lämpömarkkinoilla. Jari ja sitten Jolle, palaan näihin, vastaan tähän sun kysymykseenkin kohta yhdestä esimerkiksi, mikä estää investointeja, mutta palaan tähän niin kuin aikaisempaan, jos me ajatellaan niin kuin energiasektori tällä hetkellä, niin meillähän niin kuin aikaisemminkin tuli esille, että meillä on niin kuin lyhyen tähtäimen niin kuin ongelma käsissä tässä näin. Sitten meillä on niin kuin keskipitkä tähtäimen, joka tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi lisätä puhtaan energian tuotantoa. Ja tämä paneelihan niin kuin keskittyy niin kuin siihen. Ja sitten kolmas on se, että mitä tehdään niin kuin pitkällä aikavälillä, ja siihen liittyy teknologian kehitys ja tällainen. Ja sun ohjataan tämä ensimmäinen nyt pois, se on parempi, että siihen ei nyt tässä yhteydessä puututa, mutta jos mietitään nyt, olin mukana jotenkin näitä EU Green Deal-rahoja, kun mietittiin, että mihin niitä tehtiin. Meillekin tuli kyselyjä, kysyttiin ja muuta, mutta sitä kun seurasi sitten, niin katsotaan mitä Euroopassa tapahtuu, niin siellä tehdään kyllä hyvin paljon panostuksia julkisen vallan ja yksityisen rahan tuolla myöskin siihen niin kuin pitkän tähtäimen teknologian kehittämiseen ja haetaan niin kuin sitä. Mutta siellä myöskin sitten haetaan tuilla ja muilla ratkaisuilla sitä, että rakennetaan sitä niin kuin uutta kapasiteettia. Puhun nyt nimenomaan lämmityksen puolelta, että rakennetaan puhdasta kapasiteettia. Ja minun on vaikea nähdä, että Suomessa olisi tällainen niin kuin samanlainen rakenne, että tehtäisiin niin kuin tukiratkaisuja tai investointiympäristömuutoksia tai muita sellaisia, jotka tukisivat sitä, että lämmityksen puolella mentäisiin kohti puhtaampaa energiaa myöskin samalla tavalla kuin, niin kuin Euroopassa tehdään. Ja se on sellainen, joka on, että ja kannattaako aina tai kannattaako niitä tukia myöntää niin kuin isoille yrityksille, jotka muutenkin, joilla muutenkin olisi rahaa tehdä omat kannattavat investointinsa, vai voisi keskittää sitä jonnekin muualle. Ja sitten puhuttiin jo tuolla taululla tästä vedystä, että kannattaako siihen nyt niin kuin kauheasti panostaa, koska se on siellä niin kuin kaukana tulevaisuudessa. Niin kuin siihen nähden, että meidän pitäisi ratkaista sitä niin kuin lähitulevaisuuden muutaman seuraavan vuoden ongelmatiikkaa, joka vaatii niin kuin paljon pieniä askeleita. Jos me rakennetaan kaukolämpöjärjestelmä tuonne Saksaan, niin ne on 1 000 000 000 euroa. Niin ne tippuu kaikessa niin kuin Suomessa niin kuin yksityisten rahoittajien ja julkisen tuen niin kuin ulkopuolelle hirveän helposti. Et ei nää, niin kuin ne ei toimi. Et ne on niin kuin liian pieniä. Mut toisaalta sanon myöskin tähän vastausaan kysymykseen, niin sekään ei ole hyvä investoinneille, että mitään energiaratkaisua ei rakenneta, ellei tule valtion tukea, kuten Saksassa tapahtuu. Sekään ei ole hyvä ratkaisu. En halua tukia, mutta kerron vaan, että mitä... Jollain tavalla pitäisi tämä keskipitkän aikavälin tavoite olla kirkkaana mielessä, koska se vaatii niitä pieniä askeleita. Ei vaan sitä lyhyttä, mikä on pakko tehdä, eikä sitä pitkän aikavälin teknologian kehitystä, johon on hirveän helppo keskittyä, koska se on sitä unelmaa. Eli on huonoa, tai sä näit semmoisen
ainakin mahdollisuuden, että energiainvestoinnista tulee semmoinen joku tukiautomaatti tai investointi, johon oletetaan, että aina tulee julkista rahaa mukaan. Jos me no se on. Siellä ei tehdä mitään. Siellä on tehty muutama vuosi sitten kaasutehtaitakaan tai edes hiilivoimalaa ilman tukea. Että. Joo. Hyvä. Sitten Juha. No, ihan lyhyesti siihen niin kuin investointiympäristöön ja miltä se näyttää. Kyllä mä nyt edelleen olen sitä mieltä, että Suomi on tällä hetkellä todennäköisesti niin kuin Euroopan kuumin uusiutuvien investointien markkina on selkeästi. Ja tänne raha etsiytyy ja meillä on stabiili ympäristö, meillä on maailman paras kantaverkkoyhtiö mun mielestäni monena vuonna palkittu niin tuotettavuudellaan. Niin kuin mä sanoin, raha on, että mä tää pystytään niin itse niin kuin mokaankin. Ja totta, kyllä sit, niin kuin se avainsana on epävarmuus, mutta en mä niin kuin sellaisia uhkia tässä, mutta nämä tulee enemmän ulkopuolella, tuot markkinasta. Mutta kyllä meillä esimerkiksi niin kuin investorit soitti, kun ne oli lukenut otsiun siitä, mitä se tulee katsomusta Suomeen. Et kaikki tällainen nämä muutokset, niin eihän sitä kukaan mallita, mitä se tarkoittaa. Mä itse näen, niin kun puhutaan näistä tuista, niin se, mistä mä kannan huolta, on suomalainen kysyntä. Niin kuin, miten meidän niin kuin kansantalous kehittyy. Kyllä ne investorit loppuun katsoo myös sen, että onko meillä teollisuutta, joka jossain vaiheessa tulee siirtyy vetyprosessiin. Ja jos ajattelee sitä, mitä Ruotsissa on tapahtunut, siellä on tiedossa, että se Pohjois-Ruotsin, se tulee isot investoinnit, nyt se raha lähtee hakeutumaan sinne. Että kyllä me kilpaillaan näistä kansantaloutta. Sähkö liikkuu piuhoja pitkin, mutta vety ei ehkä liian. Siis onko vety niin kuin, siis se jotenkin paikallinen klusteri ei enemmän vai? Varmaan, en ole asiantuntija, mutta kyllä me ainakin omissa visioissa näemme, että ehkä tästä hybridipuistot, että jos loppujen lopuksi tulee ammoniakkia ulos siinä lähellä, niin se on ehkä se step one. Mä en osaa sanoa siihen, että kuinka se putkiston rakentaminen tulee niin viemään aissa. Kyllähän toisaalta putkeen pitkin menee sitten taas valtava paljon enemmän energiaa kuin johtoa pitkin, että siinä sitten sekin puoli. Kyllä, eli siis tämä Power to X-kehityskään ei tarvita sitä, että se olisi jotenkin paikallisempi se energiajärjestelmä, sähköverkon järjestelmä. Mutta siitä on samaa mieltä, että se on aika kauan. No niin, ja sitten poimitaan myöskin Fingridille kiitokset. Että tämän tyyppiset instituutiot tukee yksityisiä investointeja. Ei aina huomaa, kun niiden parissa elää. Sitten taisi olla Miko seuraavana. Joo, sen verran vielä. Tosiaan kompaten ihan edellisiä puhujia, että kyllä tässä ympäristössä täytyy olla jotain hyvin kiinnostavia puolia, koska tuo ulkomaan raha on nyt niin kuin kovasti vyörymässä tänne. Ja nyt niin kuin tässä ihan hirveän kovasti haluaisin sanoa sitä samaa, mitä on joka yhteydessä tuonut esille, että silloin meillä on paljon kotimaisia taseita, mitä meidän pitäisi saada käytettyä kotimaisia investointien tukemiseen. Ja se pitäisi olla se preferenssi jokaiselle. Silloin kun puhutaan kotimaisista investoinneista ja kotimaisista yrityksistä, jotka valitettavan usein kyllä häviää tuonne. Tämä on ihan sama asia kuin miten tuulivoima-ala lähti käyntiin, niin kyllähän ne ensimmäiset isot investorit oli niin kuin ulkomaalaisia. Siinä meni monta vuotta ennen kuin kotimaiset investorit tuli mukaan kuvioihin. En osaa sanoa, mikä tase tällä hetkellä on, mutta veikkaan, että se on kuitenkin vähän vielä in favor. Mä luulen, että se on 50-50. Se on mutta tämä sama juttu. Toinen hirmu tärkeä asia on, että puhutaan niin kuin myös kansallisista sijoituksista, niin meidän maa on aika lailla epäkoherentti liittyen tähän energiainfrastruktuuriin. Toisaalle saadaan valtavia määriä energiatuotantoa ja toisaalle ei yhtään. Ja erityisesti niin kuin vahva rajamaakunta-asia on, niin kuin mikä itsellä lähellä sydäntä, että me tarvitaan Etelä-Karjalaa ja itäiseen Suomeen yleisesti ottaen niin valtavia investointeja. Myös tuonne verkkopuolelle, että siellä on valtava iso osa meidän suurteollisuutta ja myös kannattaa muistaa se, että puhdas energiatuotanto on lähtenyt sieltä päin. Eli niin kuin siellä on sellaisia perinteitä, joiden niin kuin tietysti kunnioittaminen myös ihan kaupallisessakin mielessä, vai tätä varmaan ihan huvikseen eteen, niin on kuitenkin sellainen asia, mikä kannattaisi ottaa huomioon. Ja se, että kun ja toivottavasti Turkki, Unkari ja Slovakia tuossa pikaisella aikataululla tulee ratifioimaan
meidän NATO-sopimuksen, niin se tulee vielä entisestä lisäämään, koska kyllä mä nyt vähän näen semmoista pientä niin kuin ehkä odotusvaihetta tässä edessä, että niin kuin ollaan hirveän kiinnostuneet, mutta ei olla valmiit tekemään juuri sitä viimeistä päätöstä, että kun saadaan tuo NATO-sopimus vielä tähän tosiaan niin kuin meidän osat käsitelty niin, että olemme osana tätä puolustusliittoa, niin uskon, että tullaan näkemään valtavasti sijoituksia tänne. Ja pikkasen, nyt on ihan pakko härrätä sen verran vielä, Jari, anteeksi. Mutta olen samaa mieltä. Tässä tulee meille pitkään siinä, kunnes vetytalous. Mä haluaisin puhua pelkästään vetytaloudesta, mä haluaisin puhua synteettisestä polttoaineesta ja hiilidioksidin takaisinotosta. Ei ne lähde käyntiin, jos niihin ei pistetä pirumoisia sijoituksia. Niin kuin, jäädäänkö me nyt tähän lähtöruutuun ja pyöritellään peukaloita, kun muualla ajetaan ohi, vai pistetäänkö me sinne tosi paljon paukkuja, niin se on ehkä se kysymys. Et Lutilla vuodesta 2016 pyörinyt koelaitos. Ja totta kai teknologia on vielä kallista, mutta tämä on ihan sama asia. Mennään me mihin tahansa teknologiseen murrokseen. Kun me lähdetään liikenteeseen, niin ensin teknologia on valtavan kallista. Sitten kun volyymit kasvaa, teknologian hinta laskee. Niin nyt nämä ehkä jutut olisi niitä, mitä haluaisin tuoda esille, että miten me, tässä minut kiinnostaa ulkomainen pääomakin, koska ne on valtavan isoja hankkeita ja meiltä loppuu hyvin pian pienellä rahoitusmarkkinalta niin pääomat kesken, niin kerrotaan niille, että hei, meillä on muuten maailman paras kantaverkko, ja se muuten taitaa olla, ainakin hirveän paljon parempi kuin Ruotsissa. Ja eli tämä ympäristönä teknologisesti stabiili, tämä on stabiili myös poliittisesti, ja meillä on valtavasti osaamista. Meillä on huippuyliopistoja, meillä on hyviä yrityksiä, osaavia insinöörejä, jotka pystyy käytännössä rakentamaan melkein mitä vaan. Katakaa tänne lisää rahaa ihan mistä tahansa, niin täällä kyllä tehdään. Ja se olisi nyt se juttu, mikä niin kuin pitäisi jollain tavalla pystyä viemään eteenpäin. Aika arvo nämä valitettavasti menee konkreettiatasolla. No niin, mutta tuossa on tärkeää tuliaisia tai tuomisia tästä tapaamisesta tapahtumasta. Nyt Jarille, ja sen jälkeen on minuutin loppupuheenvuorot kaikille vielä. Joo, mä voin vaikka lopettaa tähän näin, mutta että mä palaan edelleen tähän näin. Siis mä olen ehdottomasti sitä mieltä, että toki pitää viedä synteettisiä polttoaineita ja vetyä ja muita eteenpäin, mutta se on sitä niin kuin pitkän tähtäimen aikataulu. Ja siihen pitää panostaa. Ja mekin ollaan yhtiönä niin kuin biopolttoaineissa ja tullaan olemaan synteettisammoniakki polttoaineissa mukana, niin kuin jos meidän niin kuin ilmoitettu mergeri menee nyt maaliin, niin kuin nyt näyttää marraskuussa. Mutta se, että jos me ajatellaan näitä energialähteitä, niin me ollaan saaressa, meille pitää kaikki tavara tuoda laivoilla. Kuinka paljon tarvitaan synteettisiä polttoaineita, ammoniakkeja tai jotain muuta siihen, että tuodaan niin kuin ne puhtaasti? Kuinka paljon meillä on raskasta tieliikennettä, johon kannattaisi se vety käyttää? Kuinka paljon meillä on teollisuutta, joka nyt jo käyttää vetyä? Miksei, siis jos sitä varten sen tekeminen on valtava. Mutta mitä sanotaan sille Mikkelin tai Hyvinkään tai, en puhu Helsingissä, mitä vaikka Turun kaukolämpölaitokselle. Kaikki pikkuhiljaa siirtyy pois asiakkuudesta, tehdä lämpöpumpulla tai aurinkosähköllä. Ja sitten. Niin mä sanon, että poliitikoille tulee hätä käteen siinä vaiheessa, kun kuntalaiset ja alkaa niin kuin syyttämään, että hei, kaukolämmön hinta nousee. Ketäs me nyt äänestetään? Kun ei ole kannettu huolta siitä, että se lämmitys tehdään myöskin niin kuin taloudellisesti ja ekologisesti tulevaisuudessa. Pidetään huolta siitä investoinnista, mitä on niin kuin 60 vuoden aikana rakennettu Suomeen, 70 vuoden aikana rakennettu Suomeen. Että jos me ajetaan vaan sitä sähköä, ja sähköä, niin me unohdetaan se työ, mikä on tehty. Meidän pitää ottaa myöskin se keskipitkän aikavälin tähtäin tähän, mitä me tehdään. Ja siinä pitää niin kuin valtion olla mukana myöskin niin kuin edesantamassa. Ja aurinkolämpö on sitten tietysti iso osa sitä, mutta se oli, mä voin lopettaa tähän. Kiitos, että mä olenkin ajatellut loppupuheenvuoroksi semmoisia tulevaisuuden näkymiä. Ja me saatiin nyt Jarilta semmoinen näkymä ainakin, että lämpöverkot on seuraavan niin kuin energiajärjestelmän kehittyvä komponentti, kun ne pikkuhiljaa sieltä. Siellä kun alkaa verot nousemaan, kunnallisverot, niin se kyllä nousee poliitikkojen pöydälle. Hyvä.
mistä pitäisi olla huolissaan, jossa huolta vaikka seuraava tai mikä on kiinnostavaa tulevaisuudessa? No joo, kyllä kilpailukykyministeriön edustajana niin kilpailutuista tästä talouskehitystä, mistä tässä vieruskaverikin viittasi, että se on niin kuin yksi niin kuin merkittävä tekijä, että tietenkin meille syntyy esimerkiksi sitä sähkön tuotantoakin, pitää olla sitä sähkön kysyntääkin mielellään ja että niitä jalostettaisiin täällä niitä tuotteita, mitä meillä on, niin se olisi niin kuin tämmöinen yksi toivellista. Ehkä niin kuin tähän vaan sillä, että tietenkin yleisesti energia osastolla kyllä me pyritään niin kuin tähän pitkäjänteiseen politiikan tekoon siltä osin, kun se virkahenkilö sitä on kiinni, että tämä on varmaan semmoinen, mikä uskaltaa sanoa, ja se on niin kuin selvää, että tämä investointiympäristö on kaiken avain, kilpailu hyvää toimintaa ja markkina hyvää toimintaa, siihen niin kuin jatkuvasti pyritään. Samaan aikaan meillä muuttuu koko ajan kyllä tässä niin kuin tätä vetysähköistyminen, ja siihen liittyy osittain vety, mutta se on paljon laajempi ilmiö, niin kyllä me sen nähdään, että se on niin kuin tulevien vuosien niin kuin se, minkä kanssa tehdään töitä. Tässä nyt jos tehdään sääntelyyn näkyy, minä ajattelin, kyllähän vetyyn tulee varmaan uuttakin sääntelyä tavoitteena varmaankin selkiyttää sitä markkinaa, että mikä se markkinasääntelyssä on. Ja sitten toisaalta ehkä tämä hiilidioksidin talteenotto, hyödyntäminen, varastointi, niin siellä on kyllä myös tehtävää, että siellä on vähän tällaista epäselvää, miten raportoidaan kansainvälisesti esimerkiksi, tai miten muuten lasketaan niitä päästöjä, toisaalta mistä syntyy se rahoitusperuste ja miten kilpailukyvystä se on sitten teknologian näkökulmasta. Siinä riittää hommaa myös näin esimerkinomaisista. No niin, hiilidioksidin talteenotto mainittiin muutamassa puheenvuorossa ja siitä ei nyt varsinaisesti puhuttu. Kiinnostavaa on varmaan semmoinen iso musta hevonen tässä kokonaisuudessa. Mutta mennään kuitenkin eteenpäin vaan näillä pyydettyillä tulevaisuuspuheenvuoroilla, että mikä on kiinnostavaa, mikä huolettaa tulevaisuudessa, niin Juha Saarsama Ilmatarjalta, jos sanotaan seuraavaksi. No, onko sitten kiinnostavaa, mutta mä peräänkuuluttaisin suomalaisten instituutioiden ja sijoitustaseiden niin kuin perään, että he kiinnostuisi uusiutuvasta energiasta kaikissa muodoissa sijoituskohteena. Mua niin kuin, mä ymmärrän sen, että tämä on uutta ja tämä on vähän pelottavaa varmaan, tässä on riskejä, joita ei osata arvioida, mutta tämä on kuitenkin business as usual ja tätä on osattu jo Keski-Euroopassa pitkään tehdä. Ja mun mielestä nämä assetit, joita tänne rakennetaan, niin mä haluaisin nähdä paljon mieluummin suomalaisia sijoittajia, suomalaisia rahoittajia niissä. Se ongelma on se, että nämä investointien koot kasvaa ja silloin koot kasvaa, niin vain isot miljardirahastot ulkomailta pystyvät katsomaan. Vähän se sama ongelma, tietyllä lailla kohtaanto ongelma. Mutta mä silti uskon, että suomalaiset sijoittajat yhteistyössä kykenisivät olemaan näissä mukana. Mun mielestä se on kansallinen tehtävä. Puheenvuoro. Ja jos ei nyt uusiutuva energia tähän mennessä ole business as usual, niin on se nyt ihmeellistä, että sitä on tässä nyt kuitenkin aika monta kymmentä vuotta harjoitettu ja koko ajan tullaan paremmaksi, niin otetaan vastaan tuo toivotus. Sitten Aleksi Lumijärvi, ole hyvä. Joo, olisi niin kuin tulevaisuuteen liittyen paljonkin huolestuttavia tai erilaisia toiveita esitettävänä. Mutta ehkä yksi sellainen, mitä tässä sivuttiin muutamaankin kertaan tässä keskustelussa, oli niin kuin se, että mikä sektori on tärkeämpi tai isompi kuin toinen, tai mitä ei pitäisi unohtaa tai mitä pitäisi painottaa, niin meillä on niin semmoinen epäkiitollinen tehtävä, että me ei voida ikään kuin valita, että mitä ratkaisuja me halutaan panostaa, vaan meidän pitäisi tavallaan niin panostaa kaikkeen aivan historiallisen paljon, niin paljon, että mihinkään niistä yksittäisistä asioista ei ole koskaan panostettu edes kertaluokkaa sen verran, kuin mitä niihin kaikkiin pitäisi panostaa, eli miten me päästään sille tasolle. Tässä on erilaisia asioita. Meidän pitäisi kaartata näitä asioita, niin kuin tuuli- ja aurinkoenergia, jotka on nyt jo kaupallista teknologiaa. Niin pitää panostaa, niitä investointiympäristöjä pitää kehittää, eli tällä vuosikymmenellä niiden skaalaaminen sinne tasolle, mihin ne vuosi-investoinnit pitää saada, jos me halutaan ilmastotavoitteisiin vastata. Mutta samalla me ei voida unohtaa näiden uusien teknologioiden kehittämistä ja kaupallistamista tällä vuosikymmenellä, jotta sitten vuonna 2030 on niitä tarvittavia puuttuvia teknologioita sitten skaalattavana seuraavat parikymmentä vuotta, jotta ehkä joskus 2050 tai toivottavasti hirveästi jälkeen, niin oltaisiin
oltaisiin suurin piirtein niin kuin dekarbonisoidus energiajärjestelmässä, että tämä niin kuin laaja-alaisuus on se haaste tässä, että joka rintamalla pitäisi tulla valtavan nopeita voittoja. Rahaa on todella paljon, niin kuin tässä aiemmin tuli sanottu, että mun mielestä loppujen lopuksi niin se rahan tyrkyllä oleminen ei ole se ongelma, vaan nimenomaan se, että miten se kanavoituu tai nimenomaan niin kuin ei ehkä pääse kanavoitumaan riittävästi. Ja se nähdään nimenomaan niin kuin näiden tietyillä sektoreilla niin kuin investointien puutteena, jota toit hyvin. Eli meillä on niin kuin paljon tärkeitä asioita, mihin ei vaan niin kuin riskeistä ja muista haasteista johtuen niin kuin kanavoidu tarpeeksi investointeja. Ja sitten meillä on tämä aurinko- ja tuulivoimahankkeet maailmalla, joista niin kuin kaikki kynnelle kykenevät investorit kilpailevat veden päässä, sijoittaa niihin lähes ilman tuottoa, jotta vaan saa sijoitettua niihin. Ja tämä on vaan, niin kuin, jos ajattelee rahoitusmarkkinaa, niin hirvittävä epätasapaino tässä eri sektorien välillä. Eli tämä on ehkä se, jos ajattelee investointien rahoittamisen kannalta se huoli. Ja siitä olisi kiinnostavaa tietysti vielä keskustella kolmannen paneelin verran, että miten tätä tasapainoa saisi parannettua. Kyllä, eli epätasapaino eri investointialueiden välillä ja vähän ehkä itsekin semmoinen olo, että onko se nyt kuitenkin niin, että raha menee rahan luo myös sillä tavalla, että on vaikea ylläpitää sitä diversiteettiä, että aina on ne tietyt voittajat rahoitusmaailmassakin ja toiset jää katveeseen. Sitten viimeisenä, niin Mikko Huomo, ole hyvä, tulevaisuuden huolia tai ilonaiheita tai odotuksia. Niin, ilon kautta lähdetään. Mutta puhutaan ensin niistä negatiivista. Maailmalla, okei, siis meillä on valtava ongelma väestökasvu. Suomessa meillä on taas väestön väheneminen. Ja siinä tulee niinku semmoinen aika inhottava oikeastaan paradoksi, että niinku viittaa tuossa oikeastaan Juhan tuohon loppukaneetteihin, niin tulee sitten vähän siitä, että jos meillä ei enää ole ihmisille tai meillä asunnolle riittävästi ihmisiä, niin onko se vasta sit siinä vaiheessa, kun meidän niin kun sijoitusmarkkinat muuttuu sellaiseksi, että hei, että niin kun nyt me ei ehkä kannattaisi lähteäkin niihin hankkeisiin, mihin me ei enää oikeastaan voi lähteä, kun ne on kaikki ollut. Niin, me ollaan vähän sellaisessa tilanteessa, että tämä vähän huolestuttaa muuta, mutta toivomme, että tähän löytyy oikeanlaisia ehkä ratkaisuja ja saataisiin isoihin suomalaisiin teollisiin hankkeisiin, niin vaikka useita suomalaisia sijoittajia pumpaamaan niitä kokonaisuuksia. Joo, eli ketterää rahaa toivoo melkein jokainen tästä ja myöskin kotimaista rahaa sellaisiin hankkeisiin, jotka pitää tehdä, jotka näillä näkymin on kannattavia tehdä ja kannattaa vielä silloin, jos niihin mennään riittävän ajoissa. Ajoituksellakin on väliä. Kiitos paneelille. Minä opin paljon, toivottavasti yleisö oppi, toivottavasti verkkoyleisö kuuli hyvät keskustelut ja Tapio, onko Lähienergialiitolla jotain viime sanoja? No oikeastaan tässä aina, mitä tässä voidaan sanoa, että niin kiitetään kaikkia osallistujia ja keskustelua, että erittäin mielenkiintoisia ja hyviä juttuja. Tämä on nauhoitettu ilmeisesti ja jos se on onnistuneesti tehty näin, no, niin tulemme julkaisemaan. Nyt sä sen kerrot sitten. Muistakaa nyt, että tämä ATK-teknologian luotettavuus ei ole samalla tasolla kuin täällä yhden niin kuin kenenkään niin kuin tavallaan puheet. Se on niin epäluotettava. Me tulemme sen julkaisemaan, mutta kiitoksia kaikkien järjestävän tahojen puolesta. Kiitos.